Mä liftis tuolla. Mä liftis autosta. Autosta. Mulla oli 10 autoa maailmanennätys, niin siinä on aikamoinen, se on kuin Hiroshiman jäljiltä se paikka, kun niin kuin kuvasta näkyy, niin auto on siki ja soki. Että ensimmäistä autosta yleensä lentää monenkymmen metrien päähän nämä bensatankit ja muut. Se menee läpi tavallaan ekasta autosta. Mitä se oli muuten saapi? Siis ihan erilainen, jos kauheita rytkynää, paljon enemmän otti tälleen. Se vaihtoi just pienempää niin kuin piti siinä yhdessä vaiheessa. Ei olisi itse tajunnut vaihtaa edes siinä kohtaa. Sitä vaan niin kuin näin, että nyt lähtee menee hyvin ja nyt menee.